Nämä kolme yksinkertaista vaihetta varmistavat, että Formula Pro Advanced -koneesi annostelee aina oikein. Vaihe 1. Tarkista juuri nyt käyttämäsi jauheen mittauspyöräasetus kotisivuiltamme. Tämä asetus varmistaa, että Formula Prosi annostelee käyttämällesi jauheelle erityisen jauhevesisuhteen sen valmistajan ohjeiden mukaisesti. Siten pullo on täytetty oikein. Kun tarkistat mittauspyöräsi asetuksen, etsi aina luettelosta jauheesi alkuperämaan erityinen sekoitussuhde. Varmista myös, että olet verrannut luettelossa olevan jauheen koko nimeä käyttämäsi jauhemerkin ja tyypin nimeen. Esimerkiksi tavaramerkki Enfamil tarjoaa sekä Gentleesiä että Neuropro Gentleesiä. Nämä jauhetyypit saattavat edellyttää erilaisia mittauspyöräasetuksia. Vaihe 2. Ennen koneen käynnistämistä varmista, että jauheen taso jauhesäiliössä on min- ja max-linjojen välillä. Jos jauheen taso on laskenut alle min-viivan, kone ei pysty annostelemaan oikein. Jos näet oransseja tai harmaita instrumentin osia, sinun on lisättävä jauhetta säiliöön. Vaihe 3. Puhdista Formula Prosi joka neljännen pullon jälkeen. Kone ilmoittaa, kun on tullut aika puhdistaa suppilo ja ehkäistä jauhejäämien kertyminen. Pese ja kuivaa suppilo ennen kuin käytät sitä uudelleen. Sinun on myös pyyhittävä pois kaikki jauhejäämät jauhesäiliön alapuolelta. Voit tehdä suppilon puhdistamisesta yksinkertaisemman ostamalla kotisivuiltamme varasuppilon. Siten sinulla on aina käytettävissäsi puhdas suppilosarja, kun on aika puhdistaa suppilo. Saat lisätietoja ja muuta apua käymällä Formula Pro Advanced Information Centerissämme tai ottamalla yhteyttä Baby Birdsan asiakaspalveluun.